No niin, meillä on täällä tänään Eino tulee vetää vähän treeniä, että oliko kyykky luvassa tänään. Joo. Sulla oli taas jotain pähkähullua mielessä, mä ymmärsin. Ei mulla mitään pähkähullua. Nyt on vähän sillä lailla, kun tässä pikkusen laihdutellut, niin... Voimakki vähän mennyt. No en mä tiedä. Kyllä aika hyvin koittanut saada ylläpidettyä ja... Joo. Sillä lailla niinku koittaakin tehdä sillä lailla vähän... Et silloin kun tekee, niin tekee kovaa ja... Okay. Vähän ehkä pienempää volyymiä näissä kyykyssä ja vedossa. Joo. Elikkä oliko niin, että yksi kova sarja ainakin kyykkyä tänään? Niin yksi kova sarja ja sitten vähän semmoista nopeuspainotteista siihen vähän perään. No niin. Sitten vähän podoilla. Päästetään sut lämmittelemään. Joo. Täällähän on kaikki nuoret ja vahvat paikalla, että... Joo. Nykyään ei ole niistä kuin ja. Älä nyt. Täällä on hirveet rautamäärät jo lattiassa, että... Joo. Toi on nyt tietysti tästä showta, kun on noin kuminauhat, niin... Niillä on helppo vetää. Niin. Et silloinhan ei tarvi itse vetää ollenkaan, kun vetää ei, noin. Kun ne vetää sun puolesta, niin eihän siinä. Ei tuota lasketa kehonrakennussarjaksi, kun se oli vitonen. Kyllä vitosi. Ihan hyvä, jotain 4 ja 16 väliltä oli ajatus, että joo. Tuntui kuitenkin, varmaan hidastui sen verran viimeinen kyllä. Joo, ei se tuntui ehkä... kuitenkin pysy kasassa. Ja... Joo, ei se ehkä nyt niinku... Oletin niinku ensimmäisen 12 perusteella, että sä et niinku tais painaa vähän enemmän mitä oli. Joo. Ei. Niin kuin sanoin tuossa alussa, miinuskaloreilla kun on, niin joo. Välillä vähän painaa. Sen on vuorossa. No siitä otetaan noin about 70% maksimista, niin 3x3 se on nyt vakiona joka viikko. Joo. Koitetaan vaan liikuttaa mahdollisimman nopeasti. Ei kuitenkaan syödä palautumista hirveästi. Eli tavallaan niin kuin reeni koostuu yhdestä kovasta sarjasta ja sitten keskitytään siihen nopeuteen. Joo, tällä hetkellä. Ja sitten mä teen jonkun verran kuitenkin vähän muitakin liikkeitä sitten jalkalihaksi.